No niin, morjesta morjesta taas. Tässä on tätä Terriä laitellut maalauskuntoon. Mullahan oli jo siinä yhdessä vilimillä, kun minä aloittelin. Tuosta on pakkeloinut. Ja samoin kuin toiselta puolen tuo, missä oli se tarra. Ja koelaudan on putsannut, vähän hionnut sitä. Samoin kuin näitä ympäröiviä putkia täällä. Ja tuon takahöskähän minä jo kehikon maalasin. Mutta siihen tulee nyt, pitäisi tulla se oikea väri. Se on se, mikä se nyt oli, Valmetin tämä uusi keltainen. Semmoinen väri. Ja kuomu on tuossa, niin mä kävin vaihtaa tuosta toisesta Terristä kuomun. Tämä mun pitäisi sitten kunnostaa vielä. Tämä on niin kuin suhkot ehyt. Tässä ei ole oikein mitään semmoista, että tästä olisi leikelty palasia, niin kuin tuossa toisessa oli. Tässä on tommonen pieni tuossa. Tuo pitää korjata ja tuota pois. Ja tuossa on tommonen. Vähän pistää siihen muovikittiä ja sitten tuo etujuttu, niin hion sitä ja laittelen ja niin päin pois. Valot irti ja vaihan sitten siihen toiset valot vielä. Mutta huomenna on tarkoitus nyt tää sitten maalata. Maalit oli tullut tuonne matkahuollon toimipisteeseen. Ja tässä pitäisi vähän ensin peitellä noita, mitä ei halua maalata. Kauttaaltahan minä tämän maalaan, paitsi tietenkään teloja enkä konetta tuolta, enkä vaihdelaatikkoa, enkä rattia, enkä tommosia. Mutta ne, missä on ennenkin ollut keltaista, niin niihin minä nyt maalin laitan. Otin vielä, siinä oli valo, rekisterikilipi ja sitten toinen valo ja tuossakin oli, tässä oli semmoinen heijasti. Otin ne pois. Täytyy se huomenna pesassa ja siihen pitää sitten, saa nyt nähdä, miten mä sen laitan. Mutta kyllä tämä nyt on aika hyvä minun mielestä.
Tämähän on tämmöinen työkone, niin eihän siitä nyt tietenkään ihan auton verosta saa eikä tarvi saada. Mutta kyllä se siitä hyvä tulee, minä olen ihan varma. Pikkusen tätä puolta vielä hivasen tuolla. Sitten se on siinä. Mutta niin huomenna todennäköisesti maalaa, että se, jos haluatte nähdä minkälainen tästä tulee, niin pankaa kanava seurantaa ja peukuttakaa ylös tai alas tai mieluummin ylös tietenkin. Niin sillä lailla. Mä teen tähän sitten varmaan tukkireen perään ja sähkövinssillä sitten laitan pankon siihen ja niin päin pois. Niin tällä on hyvä puita ajaa mettästä. Pakoputkihan mulla on vielä tekemättä. Se tuli tästä sivukautta aiemmin, mutta se on uutena mennyt tuolta suoraan alas tosta ja meinaan tehdä niin. Se menee, kulkee tuolla alla. Meinaan sen tehdä niin. Mut palataan todennäköisesti huomenna uuden vilimin parissa, kun on maaliruisku kädessä. No niin, morjes!